pyytäisin tähän estraadille presidentti Tarja Halosen avaamaan tämän meidän päivämme. Tervetuloa, presidentti. Hyvää huomenta, arvoisat seminaarilaiset. Te olette oikein mieltä ylentävää, näkyy tästä. Hyvin paikalla ja viimeisetkin täällä, niin täällä on vähän edempänä riittää vielä paikkoja. Että jos on jäänyt aamiainen vähän viime tippaan, mä en tiedä antaako ne mahdollisuuden, mutta tosiaan niin koko aika ei tarvitse seistä. No niin, se että sanoin, että te olette sinne mieltä ylentävä näkyy, on ihan hyvä alku täällä. Sen takia, että hyvä elämä ja myöskin hyvä yhteiskunta, niin se rakentuu ihmisten väliselle luottamukselle. Ihminen ei aina läheskään voi itse päättää, millaisia olosuhteita siihen joutuu. Ei täällä meillä Suomessa, mutta varsinkaan, jos me otamme maailmanlaajuisesti. Ja siksihän me täällä pohjoismaisessa ja myöskin suomalaisessa yhteiskunnassa me pyrimme yhteisiin voimiin rakentamaan ihmisen perusluottamusta hänen omaan itsensä, mutta myöskin kanssaihmisiin. Ja ne tiedätte hyvin, että olette alan ammattilaisia, niin siinä voi olla vaikeuksia eri syistä. Mutta niin kuin sanottu, me molemmin puolin me tunnemme nämä asiat. Joskus tämä luottamuksen puute, niin se voi johtua jostain hyvin kaukaisesta, etäisestäkin asiasta, ja joskus se voi tavallaan niin kuin romahduttaa jonkun ihmisen kohdalla niin hyvinkin pieneltä tuntuva asia, kun taas joku toinen kestää hyvinkin kovia koettelemuksia. Me ollaan kaikki vähän erilaisia. Mutta on joitakin sellaisia seikkoja, joita me tiedämme, että ne aiheuttaa kuitenkin ihmisille haasteita. Ja vaikka sitten suomalainen yhteiskunta, niin meillä on aika uusi asia se, että joku mittaisi onnellisuutta. Muistan itse, kun mä tutustuin butanilaisiin, niin mä ajattelin, että mun täytyy todella tutustua tämmöisiin porukkaan, jotka mittaa onnellisuusindeksiä omassa maassaan. Ja sanoin, että meillä se on varmaan viimeinen asia, mitä ihmiset haluaisi niin kuin yhteisesti päätettäväksi. Mutta oli väärässä. Me ollaan viidenneksi onnellisin kansakunta nyt kansainvälisissä mittauksissa. En tiedä, tekeekö se meidät onnettomammaksi, kun me halutaan itse siitä päättää. Mutta joka tapauksessa, niin se pohjoismainen ajatushan meillä on se, että me koetetaan tehdä mahdollisimman lyhyiksi ne välit, jolloin ihmiset sääntöjen tai kokemuksen mukaan on onnettomia. Me koetetaan niin kuin lähteä siitä, että molemmat kuuluu mutta ihmisen elämään, mutta koetetaan välttää niitä tilanteita, jotka on kovia. Ja semmoinen yksinen kova asia on tietysti muuttaminen. Jopa maan sisällä niin se voi olla ihmisellä hyvin vaativa tilanne. Ja muuttaminen maasta toiseen tiedetään, että se on varmasti vaativa tilanne. Ja sitten pakolaisuus nostaa vaikeusastetta vielä moninkertaisesti. Siinä ihminen joutuu kokemaan sekä yksilönä että kulttuurissa edustajana monenlaisia odotuksia, myöskin ennakkoluuloja. Ja hänellä on myöskin luonnollisesti niitä itselleen. Kulttuurien välinen luottamus rakentuu ihmisten asenteista, turvallisuuden tunteista, vuorovaikutuksesta ja osallistumisesta. Me voimme vaikuttaa siihen, minkälaiseksi tämä ympäristö nyt sitten rakentuu. Globaalissa maailmassa ihmiset liikkuvat, halusimme sitä sitten taikka ei, mutta minä kuitenkin haluan vakuuttaa oman pitkän yli 70 vuoden kokemuksesta, että mahdollisuus siirtyä maasta toiseen on kuitenkin se parempi vaihtoehto kuin rajojen sulkeminen. Tekemme parhaamme, jotta tämä pakosta muuttaminen, jota pakolaisuus on, ei lisäisi ongelmia, vaan ratkaisisi niitä. Pakolaisten maahamme kotoutumisessa, niin siinä ei ole, niin kuin te hyvin tiedätte, kysymys vaan siitä, että tänne tulleet ihmiset sopeutuisivat meihin, vaan siitä, että meidän on myöskin sopeuduttava uudenlaisiin ihmisiin, myöskin näihin opittava tuntemaan heidät. Ja uteliaisuus, kiinnostus uusia tapoja ja kulttuureja kohtaan auttaa rakentamaan molemmin poista luottamusta ja arvostusta. Te, jos ketkä, tiedätte sen, että jokaisella ihmisellä on tarve tulla ymmärretyksi ja kuulluksi. Sen takia kai meillä on kaksi korvaa ja yksi suu. Me olemme nyt sillä tavoin aivan erinomaisessa porukassa täällä tänä aamuna, sillä te olette niitä, jotka voitte tuottaa Suomeen saapuneille ihmisille myönteisiä kokemuksia, rakentaa uudelleen pohjaa luottamukselle ja rohkaista heitä osallistumaan. Kaikkien niiden kokemusten jälkeen, mitä heillä siis on, niin mä vakuutan, että olette eräät parhaista ihmisistä Suomessa niin uudelleen rakentamaan sitä luottamusta. Ei niin, että se olisi joku ihme tapahtuma, vaan siinä, että se hiljakseen tulee sitten kuitenkin aikaan saaduksi. Pakolaisilla on usein takanaan rankkoja kokemuksia sekä lähtömaasta
että sitten pakomatkat. Heidän mielenterveyttään ovat koetelleet konfliktit, vaino, sodan keskellä eläminen, monilla on kokemuksia läheisten ihmisten menettämisestä ja sanoisin, että ihan säännönmukaisesti huoli ja epävarmuus maahan omaan lähtömaahan jääneistä perheenjäsenistä tai muista läheisistä. Sitten on vielä erityisesti alaikäiset ilman huoltajaa tulleet turvapaikanhakijat, jotka tarvitsevat vielä enemmän turvallista elinympäristöä ja hoitoa usein traumaattisiin kokemuksiinsa. Ja nämä pakolaisuuteen liittyvät traumaattiset kokemukset ovat tuottaneet myöskin meille, teille ammattilaisille, niin uusia haasteita ja kehittämistarpeita. Ja se on tavallaan se uusi osa tätä suomalaista mielenterveystyötä. Se ei ole ihan tänään tullutta, mutta sanotaan, että se on verrattuna meidän vanhoihin omiin ongelmiimme, niin se on kuitenkin uutta. Sitten on tietysti tämä oma rakas Suomi. Suomessa mahdollisesti koettu syrjintä ja epävarmuus tulevasta kohtalosta, ne myöskin ovat tämmöinen uhkatekijä. Ja nykyinen tämä tiukentunut pakolaispolitiikka, josta me emme itsekään ole ihan vielä varmoja, kuinka mitä kaikkea se vaikuttaa, niin se on tietysti omia vahvistamaan tätä tunnetta. Ja kokemus ulkopuolisuudesta voi tällaisessa tilanteessa olla tavattoman vahva. Pakolaisena Suomeen tulevat ovat siis heikossa asemassa ja äärimmäinen henkinen pahoinvointi voi johtaa jopa itsemurhayrityksiin, joista nyt syksyllä uutisoitiin laajasti. Ja sanoisin hyvin lyhyesti, että hätä on aito. Pakolaisilla ja turvapaikanhakijoilla on oikeus tulla kohdatuksi ja kohdelluksi ihmisinä, joilla on oma tunnelmansa ja tavoitteensa. Ja yhteiskunnan kaikkinensa, eli viranomaisten, kansalaisjärjestöjen, yritysten ja meidän kaikkien kanssaihmisten on sallittava heille yhdenvertaiset mahdollisuudet oman elämänsä rakentamiseen. Ja meidän todella itsemme kannattaa tukea heidän taitojensa ja kykyjensä hyödyntämistä. Hyvät kuulijat, mä luulen, että teillä on jo mielessäni se, mitä sanon seuraavaksi. Se, että ei tässä nyt hyvä tahto yksin riitä. Ja se on ihan totta. Tarvitaan resursseja, tarvitaan välineitä ja keinoja, joilla me voimme auttaa pakolaisia selviytymään heitä kohdanneista kriiseistä ja tukea heitä uuden elämänsä aloittamiseen. Niin, että se pakolaisuus, vaikka se on elämänikäinen kokemus, mutta se niin kuin jäisi sinne menneisyyteen. Ja miten me luomme nämä resurssit? Ennen kaikkea meidän on luotava palveluverkko, jossa apu kohdentuu oikealla tavalla sitä tarvitsevalle. Ja olemme monessa suhteessa kuitenkin, vaikka teistäkin on, moni on jo kokenut näissä työssä, niin me ollaan aika tavalla valtakunnallisesti työmme alussa. Onneksi tätä kokemusta on myös saatavissa muista maista, ja te itse täällä, niin kuin sanoin, niin mä luotan siihen, että te olette meidän yksi tärkeimpiä resurssejamme. Uskon, että pakolaisten mielenterveystyötä voidaan kehittää kokoamalla hyväksi osoittautuneita toimintatapoja ja levittämällä niitä valtakunnallisesti. Niin, toisin sanoen, muistakaa sitten, että nyt ette sano kotona, että olisi mieleni tehnyt tähän huomauttaa. Vaan nyt sitten huomautatte näiden 4 päivän aikana, kerrotte niistä kokemuksista. Tarvittaessa pistätte vastaan ja sanotte, että meillä on ihan erilainen kokemus, kun se tapahtuu rakentavasti. Koska nyt me tehdään just sitä verkkoa, josta sekä te että sitten ne kaikki muut tulee hyötymään. Hyvinvointi on ihmiselle itselleen merkittävä voimavara, mutta se on suureksi avuksi myöskin hänen perheelleen, läheisilleen, koko yhteiskunnalle. Se on niin kuin kivi, joka tekee niitä suurempia ja suurempia renkaita veteen. Ja semmoinen hyvinvoiva ihminen kykenee toimimaan yhteiskunnassa sen aktiivisena jäsenenä. Ja aktiivinen osallistuminen, niin kuin te tiedätte, se taas lisää tutkimusten mukaan, niin osallistujan mielen hyvinvointia. Ja näin me ollaan saatu aikaan se niin kutsuttu myönteinen vaikutuskehä. Useiden tutkimusten mukaan niin yhteiskunnallinen ilmapiiri on koventunut, ei pelkästään niin kuin muualla Euroopassa, tai USAssa, tai Venäjällä, tai tuolla muualla, mutta se on myöskin meillä koventunut. Mutta se, mitä mä aina sanon, tämä ilmapiiri, niin ei se ole mikään luonnonilmiö, niin kuin toi sade tuolla ulkona. Sekin nousi meidän aikasama, mutta tämä ihmisten ilmapiiri, niin se on ihmisten aikaansaama, ja me voidaan siis ihmisinä se myöskin muuttaa. Ja vielä kerran, vaikka mä tulen vielä monta kertaa sanomaan tämän lyhyen puheenvuoron aikana, te olette erittäin tärkeässä roolissa omassa työssänne. Ja sen vuoksi niin vielä kerran sanottuna kiinnittäkää huomiota voimavaroihin, joita on meissä, täällä niin sanotusti kantasuomalaisissa, mutta myöskin niissä, jotka tänne muuttaa. Ja lähtekää järjestelmällisesti vahvistamaan tätä myönteistä ilmapiiriä.
Ja mä väitän niin, että tässä me ei olla ihan alussa. Suomessa pakolaistaustaisten maahanmuuttajien mielen hyvinvoinnin tueksi on jo luotu myönteistä ilmapiiriä. Positiivista asenneilmapiiriä näkyy monilla paikkakunnilla, ja mä tietysti arvaatte, että mä sanon esimerkkinä Kyyjärve ja Punkalaitulle, mutta kertokaa te sitten myöskin niitä muita paikkakuntia, missä on jo saatu samanlainen hyvä tartunta. Suomi on sinänsä, jos olen sen verran entinen juristi tässä, että Suomi on sitoutunut useissa kansainvälisissä sopimuksissa edistämään ihmisoikeuksien toteuttamista ja kantamaan kortensa kekoon kansainvälisten kriisien hoidossa. Me olemme luvanneet ihmisarvoisen kohtelun maassa jo oleville ja maahan pyrkiville ihmisille. Sen lisäksi niin se, mikä on tämä kansainvälinen verkosto, niin me olemme omalla lainsäädännöllämme sitoutuneet järjestämään peruspalvelut ja tukemaan kotoutumisessa kaikkia niitä, joille se on myönnetty pysyvä oleskelulupa. Ja tähän palvelukokonaisuuteen lukeutuu myös mielenterveyspalvelut ja mielenterveyttä edistävät ja tukevat palvelut. Ja sitten mä sanon tästä ihan tekstin ulkopuolelta, ja jos teidän päättäjät eri kunnissa ei saatu tätä muistamaan, niin voitte ihan reippaasti muistuttaa sitä, että mielenterveys on tämmöinen asia, joka kuuluu. Ja sitten mä tietysti minä uskon, että kehittämällä ja ylläpitävällä kattavaa ja vahvaa palveluverkkoa me voidaan vahvistaa kaikkien turvallisuuden tunnetta ja uskoa tulevaisuuteen. Ja me tarvitsemme tässä nyt tätä yhteistyötä tutkimuksen, kehittämistoiminnan, palvelujärjestelmän, päätöksentöön ja ruohonjuuritason välillä. Ja myöskin julkisen sektorin osaajien lisäksi, niin Suomessa on kokemusta järjestöjen, seurakuntien ja monien muiden yhteisöjen piiristä. Ja mä toivon, että teillä jo täällä seminaarissa te vaihdatte kokemuksia, että teillä on tämmöinen avoin ja ennakkoluuloton yhteistyön ilmapiiri. Ja mulla on ihan semmoinen vipinä, että tämä myöskin täällä olisi. Eli hyvät ihmiset, hyvät kanssaihmiset, tämä nelipäiväinen seminaarisarja, joka nyt tänne teille on koottu, niin se käsittelee kattavasti mielenterveyden eri osa-alueita ja se pureutuu pakolaisten mielenterveyteen liittyviin erityiskysymyksiin. Ja tämä, jos mikä, niin on nyt tarjoaa teille mahdollisuuden ajatusten, näkemysten, tiedonvaihdon ja kohtaamisen niin kuin pysäkiksi, jossa te voitte vaihtaa omaa osaamistanne ja ajatuksenne. Ja sanon vielä kerran sen, että minä uskon ja luotan teihin vahvasti, ja minä kerron vielä sen asian kuulumattoman jutun, mikä meillä tuli tässä alkutilanteessa esille. Se oli se, että me puhuttiin siitä, että mihin tästä tervettä järkeä tarvitaan. Ja viime syksynä, niin te muistatte, niin vähän päästä aina sanoi sekä pääministeri että monet muut ministerit, ja presidenttikin sanoi, että hänen tolkun ihminen. Ja eduskunnan tuolla päättäjässä Jumalanpalveluksessa, vai joka on 7. päivä Jumalanpalveluksessa, niin siellä sitten piispakin sanoi, että puhui tästä, että se riittää usein, kun on tämmöinen tolkun ihminen. Mua alkaa kauheasti naurattaa epäasiallisesti, kun nyt kuitenkin istuttiin kirkossa. Ja sitten mä joudun sanomaan piispalle jälkeenpäin, että mua nauratti se sen takia, kun tässä oli, kun me juteltiin, niin meillä oli sen hevosihmisiä paikalla. Niin mä sanoin, että kun meidän ypäjän Tarja oli ensimmäisen kerran varsa niin tämmöisessä arvioinnissa, niin se tuomari katsoi sitä ja sanoi, että se on ihan hyvä tuommoinen suomalainen työhevonen. Että ihan oikein hyvä rotuusa edustaja. Oppii hyvin vähän itsepäin, mutta ihan tolkku hevonen, jonka jälkeen niin en mä voinut mitään, että mä sitten kerroin piispalle, että en mä hänen puheelleen nauraa, mutta tuli mieleen se varsa, että jos se nyt et osaa olla tolkku hevonen, niin kuin se kuulemma on ollut, niin koetetaan mekin olla tolkusti. Hyvää jatkoa.